tuolla Kodakin tuoteesittelysivuilla selitetään, että 32 Fahrenheit astetta olisi se suosituslämpötila, missä kannattaa kuvata. Ja mä sit kävin katsoa Fahrenheit-konverterista, että se olisi niinku nollassa. Ja täällä on nyt 1,5 pakkasta, joten mä ajattelin pitkästä aikaa mennä tänne ulkoilmaan vähän zoomailemaan, että miten se oikein, kun siis kyllä tän nyt pitäisi yksi kuvaus tai tämmönen lenkkireissu kestää ihan hyvin tän akun, vaikka täällä onkin vähän kylmempi nytte. Et mä en suoranaisesti usko siihen nyt, että koska se kuitenkin on periaatteessa sama vekotin se Kodakin PlaySport ZX5, niin siinä voisi olla akku jopa vähän parempikin. Niin mitä ihmettä sitten, jos ei se kestä täällä ulkona. Tuolla on kyllä tommonen ihan törkeen siisti ilma, mutta koska mielestäni mä oon käynyt aika talvisissa olosuhteissa räpsimässä täällä. Kattokaa nyt, tostakin saisi ihan uskomattoman kuva. Tommonen stilli. Mut et, jos kerran pystyy menemään ilman, että tää tippaa välittömästi, niin mä en kyllä jaksa uskoa siihen, että se olisi se nollakeli, ainoa keli, missä tässä pystyy kuvaamaan. Että mut mä tosiaan arvioisin, että siitä on nyt tammihelmi, maalis, huhtikuu. Huhtikuussa mä oon vissiin viimeksi käynyt täällä. Se oli sitä aikaa, kun mä just sain sen osoituksen sinne kurssille. Ja mä muistan, että se video alkaa just sillä ilmoituksella, että onneksi alkoon sut on valittu sinne ja tänne ja bla bla bla. Niin mä ajattelin, että nyt ois sit hyvä käydä pitkän tauon jälkeen katsomassa, miten metsä on muuttunut. Tossa on joku raato. Mutta kyllä tää kuitenkin vapauttaa ne luovat voimavarat vähän eri tavalla, tää metsikkökävely verrattuna siihen, että mä olisin himassa vaan idlailemassa. Siis tuolla oli ihan törkeä usva tuolla. No tuolla näkyy vähän se. Tuolla oli ihan tolkuton usva tuolla toisella puolella, mutta mun olisi pitänyt mennä sen yhden ihmisen pihan lävitse siitä suoraan. Ja mä en olisi sitten päässyt kuvailemaan. Tai siis olisin päässyt, mutta joku olisi voinut katsoa pahalla, jos siellä nyt asianosaiset on kotosalla. Mut et joo, täytyy tässä vaiheessa varmaan pahoitella vähän sitä, että mun viimeaikaiset videot on ollut vähän semmosia, sanoisiko nyt, angstisävytteisiä. Ei se ole tarkoitus, mutta välillä tää koko homman mielekkyys on syytä kyseenalaista, et ei se ihan itsestään selvää ole kyllä aina, et minkä takia me niinku tavallaan pyritään, tai pyritään niin kovasti kohti sitä yhteiskunnallista hyväksyntää ja kaikkea tämmöstä, niin mä en itse aina jaksa uskoa siihen, että tai sen koko touhun mielekkyyteen, ja nämä omat pyrkimyksetkin vaikuttaa lähinnä surkuhupaisilta aika ajoin. Sen varjolla juurikin tulee sitten tehtyä noita vähän kurjempia videoita. Mut nyt teemme kuitenkin silleen, että käydään pitkästä aikaa täällä, vaikkakin ilman remua. Se naapuri tulikin tossa just pirssillä vastaan. Hän siis ajaa taksia, mutta voi olla, että remu kuitenkin sit tulee täällä vastaan, en tiedä. Katsotaas nyt oikeesti. Tollaset kengät mulla on nytte. Ja ne rupee olemaan, että varpaat tulee tuolta aika hyvin jo läpi. Niin pitäis pikkuhiljaa ruveta investoimaan niihin uusiin lenkkeilykenkiin. Josko sitten ajais niitä silleen pikkuhiljaa sisään, että pitäis niitä jalassa himassa. Ja sit sen jälkeen, oho, täällähän on puro.
klassista. Jos ajais niitä hetken aikaa sisällä jalkaan ja sitten sen jälkeen uskaltautuisi lenkkipolulle. Harmi vaan, että Hyvinkään Topsport lähti kävelemään. Sieltä mä ne mun kahdet edelliset New Balanceit olen nostanut, että nyt pitäisi löytää joku uusi liike, missä käydä asioimassa. Mut kyllä, mä löysin semmosia outoja videoita. Mä kattelin, kun mun rupes tila vähän loppuun, niin mä selasin mun ulkoista kiintolevyä, niin sieltä löytyi kyllä kaikenlaisia outoja videoita, mitkä soveltuis kuvalautalaiskanavalle, mutta siinä on just se juttu, että kun mulla on siellä 300 höpinä video online, niin vähän tulee semmonen olo, että tää on varmasti uploadattu jo. Ja kyllä mä tavallaan ymmärrän kuitenkin sen asian järjellisyyden, että ottaa videot itselleen talteen, mitkä on vaivalla kuvannut ja tai editoinut. Mut sit toisaalta mä oon miettinyt myös silleen, että jos mä isken ne tuubiin, niin ne on sitten siellä. Ja jos ne katoaa, niin ehkä sit silleen oli tarkoitettu, ettei rupeis vähän vängällä niitä sit myöhemmin palauttelemaan. Ja en mä nyt oikein usko, että toi kuvalautalaischanneli muutenkaan on katoamassa bitti taivaaseen. Joten mitäpä suotta pääkuppailemaan. No ei oo paljon paikat muuttunut. Huudit. Tää on tää sama setti, minkä mä vedin silloin yhtenään. Mut nyt en oo sit pitkään aikaan käynyt. Mutta. Tää on hyvä tämmönen palauttava. Siis mä oon nyt miettinyt, että tulisko mun käydä niinku täällä maastossa juoksemassa, mutta hey for reals, tää on vähän tämmöstä vaarallisempaa maastoa. Ja sit kun noi juurakotkin tuppaa olemaan niin pirun liukkaita, niin ehkä se ei olis niin hyvä idea pitkällä juoksulla. Vaikkakin vasta, tai toi toinen vaihtoehto on sit just se juoksumeininki tuolla asfaltilla. Ja mä oon nyt ruvennut epäilemään, että sekin olisi vähän niinku haitallista, ainakin silloin, jos lenkkikengissä ei ole kunnon vaimennukset. Ja näissä mun 2 vuotta vanhoissa New Balanceissa nyt tuskin enää löytyy sellaista ihan maksimaalista vaimennusta. Itse asiassa nämä on vaan semmoset puhkirispaantuneet läpyskät mun jalassa, eli sama kuin juoksis varmaan ihan paljon jaloin. Tuolla on vähän usvaista tunnelmaa, mutta se oli siellä pellolla kaikkein hienoimmillaan. Ehkä mun pitäisi tässä vaiheessa klipata tää homma kiinni ja katsoa, jos mä liittäisin tähän loppuosaan vähän sitä usvaista tunnelmointia tuolta reitin toiselta puolelta. Mutta on tää kyllä aika hyvää semmoista palauttavaa. Kun mulla oli tossa pitkään semmoista nilkan jäykkyyttä ja kivistämistä, niin mä kävin tänään juoksemassa sen 4.4, niin nyt sitten tuntuu, että on ihan paikallaan kävästä vielä täällä. Ja sit jos pyöräilis tossa päivämmällä vielä sossuun, niin siinähän sitä rupeekin olemaan jo sitten päivälle ihan riittoisesti aktiviteettia.
Nyt tää kannattaa kyllä lyödä kiinni. Ihan vaan sen varjolla, että jos tuolta tulee fuutakee vielä niin kuin loppureissun puolelta, niin se olisi varmaan hyvä uploadaa joko erillisenä klippinä tai sitten liimata tähän perään. Mut eipä tää nyt tosiaan, tää muutaman pakkasasteen meininki, niin eipä tää kamera tunnu siitä ottavan nokkiinsa kuitenkaan. Eli kyllä mä luulen, että se ZX5 olisi kanssa ihan hyvä. Ja suostuisi yhteistyöhön näissä talvimaisemissa. Mut 23 päivää jouluun. Pitäis varmaan tehdä taas se joulutervehdys tossa jossain vaiheessa, mutta siinä nyt on vähän se juttu, että ne on aina niin samankaltaisia ne ajatukset siinä sen aikakauden tiimoilta, että mä en tiedä, olisiko mulla mitään uutta kontribuutattavaa. Mut kyllä ne ajatukset tulee taas sitten jälleen kerran ajankohtaiseksi siinä vaiheessa, kun joulu lähestyypi. Et vois olla, että linkkaa vaan suoraan siihen edelliseen joulutervehdykseen, koska tuskin mä nyt mitenkään kovin kummoisempi ihminen olen, vaikka aika räväköitä kokemuksia olenkin tämän kuluneen vuoden aikana tullut hankkineeksi, niin voi olla, että sekin asia tarttis pikkuhiljaa perspektiiviä. No nyt päädyttiin tielle. Tässä pitää vetää tiukka vasen. Kyllä tää vielä vähän niin kuin menee selkärangassa, että tai selkäytimessä tää lenkki. Kyllä tätä kuitenkin tuli grindattua joskus aikoinaan niin huolella, että ei se ihan hevillä unohdu, vaikka tossa 5 kuukauden paussi olikin.